Terve! Tässä videossa mä kerron 5 tapaa, kautta taktiikkaa, kautta taitoa, kautta jotain, mitä pro-pelaajat käyttää. Tai ainakin hyvät pelaajat. Ensimmäinen merkki, tai siis taito, on, että kun mä silloin ensimmäisessä osassa mä sanoin, että tää gadgetti kannattaa siirtää tonne ylös. Niin mä viime videossa, tai siis viimeksi, kun mä tein tämmösen videon, part 1, niin siinä mä sanoin, että kannattaa laittaa toi gadgetti tänne ylös. Koska sitten sä voit niinku, samalla kun sä tähtäät, niin painaa sitä. Ja sit sä voit niinku tällä stunnata vaikka dynamitella tälleen. Ja se on helppo niinku, kun painat etusormella. Mutta tämän uuden päivityksen takia sun kannattaa laittaa se niinku tonne alas, että sä pelaat kahdella peukalolla. Koska jos sulla on semmonen ukko, jolla on näitä buffieita, niitä uusia buffieita, niin sä et pysty niinku käyttää sitä ees. Mä koitan tällä hetkellä klikkaa mun etusormella tätä buffia gadgettia, niin mä en pysty edes painaa sitä, koska kun mä tähtään. Eli siis mä sanoin viime videossa, että toi gadgetti kannattaa laittaa tonne ylhäälle, että sä pystyt painaa etusormella sitä samalla kun sä tähtäät. Mutta näissä uusissa gadgeteissa, joilla on niinku, tai ukoilla, joilla on näitä buffieita, niin sä et jonkun takia pysty painaa sitä samalla kun sä tähtäät. Ja niinku, muutenkin niissä kannattaa tähätä osissa noissa gadgeteissa. Niin sen takia se kannattaa laittaa takaisin tonne alas, että sä pelaat vaan kahdella peukalolla. Se kannattaa siirtää tänne alas uudestaan, jos oot joskus laittanut sen tonne. Niin, sä et voi painaa sitä, jos sulla on buffia, kun sä samalla kun sä tähtää. Joten laita se suunnilleen siihen, missä se on niinku normaalisti. Eli tossa se on normaalisti. Sitten sä voit vaihtaa vähän näiden paikkaa, jotka silleen niinku, että ne sopii hyvin tohon. Noin. Sitten sä voit testaa, onko tää hyvä. Seuraava taito on, tätä, jos sä oot vaikka aloittelija, niin tää on hyvä sulle. Bro, miksi tässä on joku bugi? Mennään suojeleen sinne. Bro, miksi sä kestää näin kauan? What? Bro. Mennään suostaan. No niin. Joo, ilmeisesti sinä et välillä pysty vaihtamaan tätä paikkaa tälle sinun gadgetillesi. Leikit, mulla menee hermo. Bro, mä en pysty pelata, kun nää painan vahingossa koko ajan gadgettia. Mä en pysty ampua, kun tää on liian lähellä tätä, mutta te menette täällä, niin kannattaa, jos pelaaja nyt tossa kohtaa, niin te voitte seinän takaa silleen ampua tälleen. Kannattaa tehdä tälleen, välillä tehdä tälleen, että se luulee, että sä menet siitä seinän tähän kohtaan, mutta sitten oikeasti menet tälleen. Jos ne tajuaa, että sä teet tälleen tätä, niin silloin sun kannattaa välillä tehdä tälleen, että et oikeasti mene sinne. Niin sitten kun ne ampuu siihen, niin sit sä teet tolleen. Ne tuhlaa yhden kudin. Kun sä tuut täällä tälleen, niin ne tuhlaa yhden kudin tosta ja sitten sä voit ampua. Niin kannattaa tehdä silleen. Taito 3. Te voitte mortiksella. Taas mä vahingossa vedin tätä eruton gadgettia, kun se on niin lähellä. Niin te voitte mortiksella tehdä tälleen. Jos teillä on OK-pingi, eli viive. Niille, jotka eivät tiedä, mikä viive on, niin viive on se, että kuinka kauan sulla kestää vaikka, kun sä painat hyppää nappia, niin kuinka kauan sulla kestää, että sun hahmo siellä pelissä oikeasti hyppää. Ja jos sulla on vaikka 1000 pingi, niin siinä kestää 1 sekunti kai. Tai jotain semmoista. Mitä isompi pingi, niin sitä kauemmin sulla kestää, että se tapahtuu siellä pelissä. Niin, te voitte tehdä tälleen. Mutta jos teillä on viive tosi iso, sulla on pingi, eli jos sun netti on huono ja sä asut keskellä mettää, niin sun pingi voi olla isompi. Tai jos teidän netti on huono.
niin sä et ehkä pysty tehdä tälleen, koska sun pitää, niinku nyt mä feilasin siinä, koska sun pitää niinku ampua se pallo. Ja heti sen jälkeen dashata. Niinku. Potku ja sitten dashaaminen. Silleen tosi nopeasti, että niin. Miten se meni tonne? Autoimaiseksi mä vahingossa. Niin teette vaan tälleen. Niinku. Tolleen. Mut muistakaa, että teillä pitää olla 2 näitä palkkeja. Mulla on huono pingi. Mut joo. Mennään taito 4. Jos sä haluat osua monta shottia pelaajaan, jos mä oon nyt pelissä. Jos sä haluat osua monta shottia pelaajaan, niin teidän pitää ennakoida, mihin se kävelee. Ei sä teette voi aina vaan silleen autoimaa tälleen. Koska silloin se, jos ihminen liikkuu tälleen ja sä autoaimaat, niin se menee ohi, vaikka se ei edes väistäisi. Ja niin kuin hyvät pelaajat yleensä väistelee paljon. Niin jotenkin tämmöistä. Voitte vaikka katsoa tätä mun liikkumista päin. Niin tekee yleensä tälleen. Paljon väistelee sitä nopeasti. Niin teidän pitää ennakoida, mihin ne menee. Ne yleensä niin kun menee tälleen. Ees taas, se välillä menee tonne enemmän ja näin. Välillä kääntyy tälleen paljon. Niin pystyy vaan paikallaan silloin. Niin yleensä tekee tämmösiä. Niin sun pitää osua niihin. Niinku siitä liikkeestä, että jos se on vaikka tossa. Se liikkuu tälleen. Miten mä tähtään. Niin kun se on tossa kohtaa. Niin teidän pitää ampua tohon. Niin se kävelee siihen. Sitten niinku katsotte, että miten ne väistelee. Jos ne koko ajan tekee tälleen vaikka. Niin silloin se on helppo sitten ennakoida, mihin se kävelee. Mutta jos se tekee tälleen. Niinku tonne vähäsen, tänne vähäsen, tolleen ja sit ei meekään tänne kokonaan, vaan tekee tämmösen liikkeen näin. Niin silloin on vaan vaikeampaa. Mutta sitten voitte vaan niinku tuurilla ampua. Ehkä pari shottia menee ohi, mutta silti osutte välillä tuurilla. Että niin. Ja sitten myös tähän taito 4 liittyy myös se, että miten te itse teette. Eli teidän kannattaa tehdä tälleen. Niin kuin äsken sanoin, ei tehdä vaan tälleen. Koska tää on helppoa tietää, että mihin sä ammut. Jos sä menet tälleen, niin sä voit vaan ennakoida ihan super helposti, että mihin sä, milloin sä asut. Mut jos niin teidän kannattaa tehdä tälleen. Jos te kaittaatte. Ja silleen niinku tehdä semmosia niinku, liikkeitä, joita ei voi ennakoida helposti. Niin pelaajat ei osu suhun niin helposti. Ja niin. Joo, elikkä mä yleensä teen vaan tälleen, mennään oikeaan peliin, niin mä voin näyttää teille vähän. Nyt on tämmöiset vastukset. Eli koitetaan saada joku meidän niinku viereen. Tai niinku fighttamaan meidän kanssa, vaikka toi El Primo. Mut El Primo, kattokaa. Hei, nyt tää on muuten se seinätaktiikka. Ja näin botit tekee, että botit vaan jää tolleen tohon paikalleen. Se onhan tyhmää. Kattokaa, mä ennustan mihin ne menee. Äsken se oli aika helppo, koska se vaan juoksi yhteen suuntaan, mut silti. Nyt mä ennustin mihin se käveli tuolla mun gadgetilla. Mä tiedän, että mun ei kannata mun ei kannata hakea koska mä kuolen. Tai siis se voi vaan snipata mut. Nyt mä voin hakea sen. Niin kuin ennustatte, että mitä tapahtuu, jos te menette vaikka hakemaan kubeja. Jos siellä on vaikka kubeja, overkubeja, niin teidän ei kannata aina rynnätä heti niihin ihan hikiseen. Ja sitten kun on hyvä tilanne, vaikka Piperilla on 0 kubea, niin te voitte vaan nopeasti vaikka teleportata sen viereen. Nyt mä ennustin miten toi liikkuu, koska se Riko meni tälleen, niin mä ennustin, että mihin se meni. Taas mä ennustin mihin toi meni.
Nyt mä vahingossa autoaimasin. Noin. Ei. Ei vitsi. Ei lää tosissaan. Mä juoksen karkuun vaikka mä en edes pelissä. Voi. Come on. Mä en enää pääse sisään Brawl Starsiin. Yleensä jos te ette meinaa päästä, tämä vinkki. Jos ette meinaa päästä Brawl Starsiin, niin kannattaa vaan mennä tänne. Ja sulkea kaikki välilehdet. Ja sitten, tai sulkea Brawl Stars sieltä välilehdistä. Ja sitten tulla uudestaan Brawl Starsiin, mutta mä oon nyt tehnyt 3 kertaa silleen ja ei oo kyllä toiminut. Ja mä oon jumissa tässä 87%, joten mä en ehkä pysty tehdä sitä taitovitosta. Bro. Mä en edes tiedä, toimiiko tää kuvaaminen tällä hetkellä. Ja toinen vinkki, että jos te ette pääse niin Brawl Starsiin, niin kannattaa vaan vaihtaa netti, jos teillä on wifi käytössä. Niin silloin kannattaa vaan laittaa mobiilidatalle ja silleen, että joo, niin sitten pääsette. Äsken mä vaihoin pois wifistä. Näin. Sain jonkun takia siitä varmaan voitosta. Mutta joo, lagas niin. Menetin. En voittanut peliä, mutta joo, siinä mä näytin vähän sen niitä dodgeja ja kaikkia semmosia. Ja 5. taito. Tää ei oo niinku pelissä taito, mä just keksin tän taidon tähän videoon. Että joo, elikkä, tai siis että mä voin opettaa teille tänne, että mä keksin, että mitä mä opetan teille, joo. Mutta te voitte valita, nyt mä kerron, että mitä ukkuja kannattaa valita mihin mappeihin. Esimerkiksi tähän. Tässä on keskellä keskellä ihan okosti tuommoista tilaa. Ja yleensä kaikki juoksee. On tuossa keskellä yleensä. Tai tolleen tossa. Niin teidän kannattaa ottaa semmonen keskiampuja. Tai silleen. Shelly on ihan ok. Se on semmonen lähiampuja. Mutta siltä voi ampua kauas. Tai se kyllä pystyy ampua kauas hyvin, mutta sillä on se gadgetti, niin se on ihan hyvä. Ja sitten tässä tuu tosi hyvä tähän, koska se on semmonen, tekee paljon damagea ja on ihan ok range. Koska tässä ei kannata olla niin, ei se kannata olla niin, pitkä kantamaan tyyppi, koska se on tämmönen mappi, niin täällä on paljon puskaa ja sitten tossa on seiniä. Mutta ei sit kannata olla ehkä niin semmoista kunnon tankkia, vaikka bullia. Ei ehkä kannata olla. Kyllä bulki on ihan ok, mutta mieluiten joku bull tai stuu. Stuun kaltainen on hyvä, koska sillä on hyvä settu. Ja jos on tämmönen mappi, kannattaa käyttää taas vähän stuuta. Vähän sen kaltaista. Tää on tosi hyvä snipereille, koska tässä on aika paljon tyhjää tilaa. Ja niin. Sitten tää on tosi hyvä noille tankeille, koska sä voit vaan mennä, tässä on niin paljon puskaa, niin sä voit vetää vaikka bullilla tai bibillä tosi helposti. Ja silleen kannattaa katsoa, että mikä mappi on ja valita sen mukaan, minkä uko ottaa. Tää on tosi hyvä vaikka Stuulle tai Surgelle tai jollekin keskiampujalle taas. Tää on tosi hyvä tankeille, koska täällä on paljon puskaa. Ja semmosille lyhytampujille. Tää on hyvä snipereille ja keskiampujille tai semmosille. Ja joo. Katsokaa mitä mappeja täällä on, esimerkiksi vaikka Brawl Ballissa. Tässä on ihan hullun hyvä vaikka joku bully tai bibi, koska tuossa keskellä on tosi paljon puskaa. Tää on myös ihan superhyvä niille kahdelle. Tää on semmosille just tuulle vaikka. Mutta tässäkin voi käyttää lyhytampuja. Mutta ei ehkä niin lyhytampuja kuin vaikka joku. Kitillähän on tosi pieni tää lyönti, niin sitä ei ehkä kannata käyttää. Muutenkaan kitti. Älkää käyttäkö ikinä kittiä. Brawl Ballissa, ja se on muutenkin ihan no skill. Mut katsokaa kuinka pieni täällä on, niin tää kitti on aika huono. Ja 3v3 kitti on vähän huono, koska niiden tiimiläiset voi vaan tulla tappaa sut. Mutta joo. Mä tykkään videoiden kuvaamisesta, mutta mä aina vihaan editointia. Mulla kesti herraton kauan tässäkin. Sitten katsoit tän videon. Joo, tykkää. Tee jotain. Tilaa mun kakkoskanava, se on Hupale YT. Lukee varmaan näytöllä. Ja joo, ota mut kavereihin. ID on Born an Idiot Ale. Tai tässä on tää QR-koodi. Mutta joo. Kiitos kun katsoit ja nähdään.